Nyt meillä on täällä viiden ehdokkaan Viivi ja ensimmäinen Emma Kaala, ensimmäinen Emma Kaala esiintyminen ja ensimmäinen Emma Patsas. Onneksi olkoon Viivi, vuoden tulokas. Kiitos. Sä oikeesti herkistyit lavalla ja mä herkistyin sitä seuratessa. Mikä merkitys tällä Emmalla sulle on? No, todella iso merkitys. Siis onhan tää nyt niinku tosi hieno juttu, että tällaisen voitti. Ja ei mitään, tästä mennään nyt vaan vielä kovempaa eteenpäin ja silleen. No tässä juhlitaan varmaan tänä iltana aika vahvasti myös pari kuukautta sitten julkaistua debyyttialbumia Parisuuden haukkausmaan. Niin tuntuuko se jotenkin nyt erityisen hyvältä, että levy on saatu ulos ja nyt sitä voidaan juhlia tuore tulokas Emma Patsas kädessä? No todellakin joo, ja sitten vitsi levyjulkkaritkin on tuossa ensi viikolla, niin jotenkin ihan sairaan siistiä, että jotenkin kokee jo niin kuin tässä vaiheessa uraa näin isoja juttuja. Täällä on kyllä siis ihan mielettömän iso merkitys. Sä olit myös esiintymässä tulokaspotkurissa kaikkien tulokaskategorian artistien kanssa ja avasit ton koko setin, minkälainen fiilis oli esiintyä Emma Kaalassa, kun sä vielä jännitit sitä, että tuletko sä pokkaamaan palkinnon. No ihan sairaan siistiä, kyllähän tällaisessa jäähallissa kelpaa vetää, että oli kyllä tosi siistiä päästä esiintymään. Tää on iso merkitys, upea voitto vuoden tulokaskategoriassa, miten isot juhlat Viivi tänään on? Kyllä mä veikkaan aika isot juhlat joo, että tää on... Mä en jotenkin kyllä sanoa, että tää on niin hieno juttu! Apua! Ihanaa! Suuret onnittelut Viivi ja ihanaa Emma Kaala-iltaa! Kiitos! Kiitos!